Oikein hyvää päivää katsojat, Ronny Mac tässä ja tervetuloa katsomaan ensimmäistä videota vuonna 2017, mitä mä itse kuvaan. Kaikki muut oli ajastettu aikaisemmin. No joo, kattokaa nyt tätä näin, herranjestas. Pitäisköhän tänne nyt tehdä saman tien jotain? Ei vielä. Antaa tätä vähän aikaa vielä kasvaa. Mä oon saanut vähän molempaa palautetta, että jotkut on ollut silleen, että Ronny toi näyttää ihan fine. Jotkut on sanonut, että oikeesti tuo Ronny sopii sulle, mutta sitten jotkut on ollut silleen, että oh my god, mitä sä oot tehnyt itsellesi? No muuten, taikaa se riitä tällä kertaa mun parrasta. No mutta, kuitenkin tänään videossa reagoidaan kanavaan nimeltä Mr. Gear, jonka videoita jokainen teistä on varmaan myös nähnyt. Nimittäin tää on ollut varmaan trendaavin kanava viimeisen kuukauden, ja se myös näkyy sen statseissa. 365 miljoonaa näyttökertaa kuukaudessa, joka meinaa sitä, että jos tää on asiansa hoitanut hyvin, niin tää on tienannut yli 300 000 euroa kuukauden aikana. Oli vielä joulukuu, joka meinaa sitä, että se on tiedon varmaan joku puoli miljoonaa kuukaudessa. What? Näitä sen videoilla. Ja kun katsoo, että paljon se on saanut viewsei päivässä, täällä yhtenä päivänä perjantaina 23.12. 53 miljoonaa näyttökertaa päivässä. Say what? Päivässä. What? Keskiarvo 12 miljoonaa. Ja jouluaattona se sai melkein 200 000 tilaajaa päivässä, joten ihan hyvä. Jotain se nyt tekee ainakin oikein, mulla on semmonen fiilis. Ja niinku näkyy sen graafeista, niin se on, sen kanava on räjähtänyt ihan totaalisesti. 341 miljoonaa monthly viewsia. Ja sube ei tullut 2 miljoonaa kuukaudessa. Ja täällä aikaisemmin sen kanava oli silleen, no ei tää nyt mikään maailman huonoinkaan ollut. 20 miljoonaa näyttökertaa kuukaudessa ei ole mikään huono tulos. Mut sit yhtäkkiä vaan tapahtui jotain ja BUM! Kaikki levis käsiin. Okei. Ja jos verrataan vaikka PewDiePiehin, tää nyt saa 12 miljoonaa näyttökertaa kuukaudessa, niin jos laitetaan PewDiePie! Se onkin tuolla. Noin. Niin, no itse asiassa PewDiePie vetää about samaa. Okei. Ei sittenkään mitään. Mut tilaajia PewDiePie saa yllättäen paljon. PewDiePie saa yhtä paljon tilaajia kuin tää. No käydään kuitenkin katsoa tää kanava. Nimittäin tää on jotain ihan hullua. Kattokaa näitä näyttökertoja per video. 19 miljoonaa. Mä en oo hirveesti kattonut tätä näin. Tyyli yhden videon vähän kulkkasin. Joo, just tän kaikista parhaimman 62 miljoonaa tähän videoon. Kattokaa tätä thumbnailia. Siis kuka ei voisi olla klikkaamatta tota näin. Kun ton näkee, niin sitä on vaan pakko klikata. Käydään sit kattoo, mikä tää juttu niinku on. Jotenkin tuntuu, että tossa niinku puuttu se taustamusiikki. Okei. Siinä se veitsi on. Olikohan toi sponsoroitu? Onkohan toikin sponsoroitu? Osta nyt uusi Topexin. Liekin heitin vain 15,50 ruplaa lähimmästä ruokakaupasta. Kyllä mä veikkaan, että se saisi aika helposti sponsori, kun sä sanoit, että saa yhtä paljon viivissä kuin PewDiePie. Ja vielä enemmän. Hyvä, kun se näyttää tolleen, että tässä on tää saippua ennen leikkaamista. Sitä ei oltu millään tavalla käsitelty. Ja nyt se lämmittää sen puukon. Mä en voi odottaa. Onkohan se saman näköinen kuin siinä thumbnailissa? Onkohan se saman näköinen? Mitä leikkaatte? Perinteiset royalty free musiikit taustalla. No niin. Nyt. No. Tää nyt on aika boring. Mikä tästä nyt on? Niinku sehän joutuu vielä sahaa sitä erikseen, että se menee katki. Mä vielä ymmärrän hydraulic pressistä, kun se, mitä tapahtuu, vaikka kun ne taittaa paperi 7 kertaa, niin tulee räjähdys. Sen mä vielä ymmärrän, että sehän on tosi coolia, että jotain outoa tapahtuu, mutta tossa nyt ei oikein tapahtunut mitään outoa. Tulee enemmän semmonen clickbait-fiilis kyllä tästä näin. Okei, ainakin outoa ääntä se pitää. Sen mä kyllä myönnän. Joka päivä tuhansia saippuoita salamurhataan ympäri maailmaa. Soita nyt numeroon 123 55 123 ja tue Ronny Macin ES-kassaa. Sitten onks toi pingispallo? Oh, onpa karvanen käsi. I like it. Noni. Älä toki niitä, ne kuoli jo. No ainakin paremman kameran se varmaan nyt voi ostaa sen tuloilla, kun joku puoli miljoonaa tienannut. Nyt on juusto. Sieltä se tulee.
Miksi sä vaan lämmitit ton kärjen? Miksi sä voin lämmittää koko veistä? No nythän toi leikkaa ihan niinku normaali veitsi. No okei, ehkä ihan tolla tavalla normaali veitsi tee. Mut en mä ainakaan saa tästä videosta niinku mitään irti. Kaikki totta kai tykkää ihan omalaisista videoistaan, mut se, että se tökkii tota juustoa, niin en mä nyt koe, että se mikään maailman kiinnostavin juttua. Sä oot näyttänyt toi jo 6 kertaa varmaan. Kyllä me uskotaan, että sä lämmität sen. Eihän toi mene ees katki. Nyt se joutuu sahaa sen. Sun pitää sahaa. Eiks tää idea nyt oo, että se on niin kuuma, että se tuhoaa kaiken ja se ei tuhoa ees paperia. Se meni niinku uudestaan lämmittäis. No niin, no nyt kun se oli 110 astetta, niin toi paperi palo. Lyö se vaan pois. Sä niinku sytytät paperia tulee käytännössä. Se on se mitä sä teet. Tää paperijuttu oli kyllä kaikista suurin pettymys. No niin, mennään eteenpäin. Ja taas sä lämmität sitä, kyllä me uskotaan. No niin, ja nyt tulee tää mikä oli thumbnailis. Nyt tulee tää. Paina. Okei, myönnetäköön, toi oli aika cool. Paitsi, että nyt se jäi sinne jumiin. Ja nyt, ei, kyllä on seppä kukkakuppi, pakko myöntää. Mistäköhän noit sai? Saisikohan noit Ikeasta? Uusi yritys. Mä olisin ehkä ottanut thumbnailin mieluummin tästä näin, nyt kun se, tästä kohtaa. Niin se olisi ehkä ollut vähän aidompi. Ei olisi ollut niin kova clickbait. Mutta eikö se nyt voisi edes hakata sitä läpi? Ei se vaan mee. Lähteekö vielä 3. yritys? Nyt tästä tuli ihan Marko Boy shittii. Vittu! Nyt kuohuu! Nyt se vaan tökkii siihen reikiin. Smösti. Tää on siis joku venäläinen, se on jollain venäläisellä partnershipillä kanssa. Tääkin nyt vähän epäonnistu, sait siihen pari reikää. 62 miljoonaa näyttökertaa. No moni teistä varmaan miettii, että miten tää kanava tai tää video on saanut näin paljon näyttökertoja, niin YouTuben algoritmi jonkun takia suosii juuri tällä hetkellä tätä kanavaa. Mä veikkaan, että se on vaan sattumoisin mainostanut tätä kanavaa muille ihmisille. Porukka on klikannut, kun on kattunut, että ui vitsi, tollasella noin hehkuvalla veitsellä se painaa läpi joltain katoja, se on joku juusto. Porukka menee kattoo, sitten vähän silleen pettyy, mutta samaan aikaan silleen whatever. Kai. Ja sit YouTube on ollut silleen, että noni, nyt on pakko suositella joka ikistä. Ja mihin tää on johtanut? No siihen kun laittaa tähän näin. Okei, älkää kattoko mun suositeltuja videoita. Please. Ja jos mennään katsomaan tätä trendiä, varmaan jokainen YouTube-kanava on tehnyt tästä jonkun vitsijutun. No niin siellä onkin. Tämä on kattonutkin Experiment Glowing Degree Knife. Porukka on alkanut matkia tätä näin heti kun ne on nähnyt, että se toimii. Tääkin vähän vaikuttaa clickbaitit, etenkin jos siinä lukee not clickbait. Kuuluukohan toi vaatteidenpesukone teille? No tää on tullut 5 minuuttia sitten, niin käydään katsomaan Awesome Magic Tricks. Täällä on vielä aika hyvin likeja verrattuna dislikeihin, että tähän voi olla ihan niinku kovakin suoritus. Final video without a hot knife. Glad the trend has ended. Joo, katsotaan kun se on loppu. Se lisää jotain venäläistä yskänlääkettä lasiin. Pyörittelee sitä. Laittaa korkin. Nyt oli muuten uudet. Ei oo samat kädet. Ei oo yhtä paljon karvoja. Onpa karvanen käsi. I like it. Tää on joku toinen tyyppi. Exposed. Täällä ei oo vaan yksi tyyppi. Mr. Geary on Mr. Gear. Niitä on enemmän kuin yksi. Niitä on montakin Mr. Gearyä. Mr. Gearyä. Se mun naama on ihan jumis. Wow. No itse asiassa aika cool. Okei, okay, noissa slow motioneissa teillä on vielä vähän tsempattavaa. Vähän venäläisten majoneesia ja paperia. Kaikilla on meitä löytynyt jääkaapista. Mittaa sivu. Piirrä kirkko. Leikkää kirkko irti. Ja siinä oli taikatemppu. Käydä vähän kloroformia. Vai mitähän vettä? Onkaan toi vettä vaan. Laita kellumaan kirkko. Käydä majoneesi. Hei, toi ei olekaan majoneesi, toi jotain käsidesi. Käydä käsidesi. Ja sitten... Oh! What? Pyhä kirkko liikkuu pyhällä majoneesilla. Ja sitten... Halleluja, halleluja. Miten tämä on mahdollista? Minä en tiedä. Ehkä tässä kuitenkin on tämän päivän Mr. Gear-arvostelut.
Mut jos mietitään, mitä mä oon mieltä tästä jutusta, niin selvästi tämmönen uusi trendi, content-tyyli, että tehdään jotain fysiikan lailla, jotain hauskaa, on nyt erittäin trendaavaa verrattuna kaikkiin vlogaajiin. Kun taas vuonna 2016 trendi oli selvästi kaikki kommentaarikanavat ja nyt ne on kaikki laskussa. YouTubessa tapahtui jotain outoa, kun tämmösiä kanavia vaan yhtäkkiä pomppaa ja saa 5 miljoonaa tilaajaa ja... No, en mä osaa sanoa. Ei tää mikään huonokaan kanava ole. Kyllä mä oon nähnyt paljon oudompiakin kanavia, jotka on menestynyt. Mutta tää video oli tässä näin. Parikaa tykkäystä, jos haluatte lisää tämmösiä vähän erikoisia reaktiovideoita, mitä YouTubessa tapahtuu. Totta kai niitä voi ehdottaa myös kommenteissa niin paljon kuin lystää. Mä katson niitä läpi ja otan sieltä sitten jotain. Me nähdään seuraavassa videossa. Se on poro.